Tervetuloa seuraamaan Latte ja Fellun Fazerin suklaaretki. Eli päivä alkoi siitä, että me löydettiin täältä tämmönen paikka, missä oli tämmönen jäätävän kokoinen suklaapallo. Me tultiin sinne bussilla sinne paikkaan ja sitten siellä oli tämmönen paikka, tämmönen vähän niinku paratiisin näköinen paikka. Ei voinut tietää, mä en oikein tietänyt mikä se oli, mutta tää oli kuulemma semmonen, että tämmöisessä paikassa niitä Fazerin suklaata ja muita kookosjuttuja ja muita hommeleita valmistetaan. Tai no kerätään puista, ihan sama. Mut sitten yhdessä vaiheessa mä löysin täältä kanelia. Se näkyy ihan pian. Joo, nyt. Eli siis, mä löysin sieltä kanelia. Siinä oli kanelia. Kuulitte oikein? Kanelia. Kaneli. Ei sen enää nähnyt mitään kanelia, mutta minusta tuntuu, että se oli kanelia. Ja sitten vaniljaa ei myöskään näkynyt missään. Mä ihmettelin, että missä se vanilja on, koska mä halusin vaniljaa. Ja sitten mangoa. Voiko mangosta tehdä suklaata? Voitteko te kertoa mulle? Ja sitten tässä oli joku tämmönen vielä. Mä en tiedä mikä tää oli. Joku ihme. Sokeriruoko. Siis sokeriruoko. Niin mä en taju. Joku Minecraft-paikka varmaan. Pippuriakin tuolla taisi olla muuten. Ja sitten, no sinne se mango vielä kerran. Hyvästi mango. Sitten tuli kurkkuma. Laurin lempiaine. Siitä se laittaa aina kaikkeen. Jee. Noniin. Oliko täällä mitään muuta? Sitten mä löysin tätä penkin. Ja jonkun naisen. Ja mä halusin mennä istumaan siihen penkille, niin mä otin vielä kuvan itsestäni, mitä mä olin siinä. Sitten täällä oli paljon karkkia, tosi paljon karkkia. Lopussa sai syödä niin paljon karkkia kuin halus. Ja sitten täältä löytyi vielä tämmönen iso suklaapupu, josta mä halusin ottaa vielä kuvan. Juu, tämmöstä. Ja sitten Latte mitä äijä. Ja päivä menee. Vai oksetta? Niin tuossa lopussa me saatiin syödä niin paljon karkkia, kuten näette noista kuvista tossa ja videoista, mitä siinä näkyy tuossa äsken. Näyteltiin, niin siellä sai syödä niin paljon karkkia kuin halus. Niin, silleen. Joo, Latte on hyvä tyyppi. Ja tähän loppuu vielä vähän kuvia tästä paikasta. Fazer patukat. Nyt on kyllä vähän huono kameralaatu. Aivan sama. No siellä olisi ehkä vähän kivempi ottaa kuin täällä ulkona. No on täällä ulkonakin ihan kiva olla. Täällä on aika kylmä, kun me ollaan varjossa. Ollaan varjossa. Olemme varjossa. Tämä on kyllä hieno moderni rakennelma. Tämä on hieno arkkitehtuuri. Lauri meinasi pilata juuri arkkitehtuurin. Tuolla on tehty. Tätä ei niinku voi käsittää miltä täällä tuoksuu. Täällä tuoksuu niinku sokeri. Sokeri. Keksi tuoksuu ihan pirusti. Ja pulla täällä ei voi tuoksua, kun ne pullat ei edes tehdä täällä. Ei niin, mutta täällä tuoksuu. Niin, no miten se on mahdollista? Tippaleipä. Nyt haisee tippaleipä. Tervetuloa Laurin faktanurkkaan. Noniin, kerro se sun faktas. Tiesittekö, että pätkispatukka tehtiin vahingossa? Wow, en tiennyt tätä. Hän on kunnon Albert Einstein. Sitten täältä paikasta löytyy myös päärynä. Tämä päärynä oli täällä maassa. Ihan niin kuin näin läpällä vaan. Tässä mä otin vaan ihan läpällä kuvamateriaalia siitä ihan sikana. Mutta joo, tämmönen se oli. Tämmönen päärynä. Iso päärynä. Se oli varmaan kuolleena siinä maassa, joltain oli tikku. Ja ekassa bussissa ollaan. Meillä on kai vielä yksi bussi tässä matkan varrella. Kyllä on. Meillä on seuraavaan bussiin mennään kohta. Joo.
Nyt me päästään kotiin. Sitten me päästään kotiin. Himaa. Musta tuntuu, että meillä ei kyllä kestä semmoista 3 tuntia. Todennäköisesti. Tai siis ei 2 tuntia. Niin, 2 tuntia pitäisi kestää enää. Jos 2 tuntia vielä kestää, niin sitten on huono homma. Ihan sama. Ja tässä vähän timelapsea tästä matkasta, joo. Tällaista timelapsea. Ja en mä tätä nyt kauhean pitkälle jaksanut kuvata, niin tää nyt kestää hetken aikaa. Joo. Nyt on aika kuuma täällä autossa. Yeah. Musta tuntuu, että täällä olisi niinku ehkä... No niin, ja nyt alkoi heti esittäminen. Mut siis tää on ihan sikakuumaa. Mä haluaisin olla niinku teepaidalla. No, tuo ei kuulu tässä videossa. Onko? Mitä? Niin mä haluaisin olla teepaidalla. Joo, Lauri haluaisi olla teepaidalla. Joo, me jäädään. Yes. Moro. Nyt me päästiin bussiin. Vihdoinkin. Uuteen bussiin. Ja nyt me kestää suunnilleen 20 minuuttia, että ollaan... Me ooteltiin tuossa pysäkillä 20 minuuttia. Niin ooteltiinkin. Ja nyt me päästään kotiin. Nyt me päästään kotiin. Älä puhu mun päälle, muuten tässä videossa ei kuulu mitään. Niin, nyt me päästään kotiin ja sitten lähtee hullu videon kuvaus. LOL XD. Joo. Tämmöstä. Hyvä? Joo. Tällaista. Mutta täällä ei nyt kuule melkein mitään omia ajatuksiakaan. Mutta silleen kuuluu, mutta ihan sama. Joo, Lauri, onko mitään kommenttia? Ei. Jahas, ei hänellä ollut kommenttia. No. Kato, Toke. Mitä äijä?